vaiheessa oikeastaan kyllä se tiesi jotain mun suuntautumisen jo hyvin aikaisessa vaiheessa, eikä tosi 90-luvulla enää nyt paljon keskusteltu mistään kommunismista enää meilläkään kotona. Joo. Kyllä se nyt oli aika selvä homma, että mun esikuvaelokuvat oli amerikkalaisia ja semmoisia ruvettiin tekemään. Ja itse asiassa Fajahan pääsi sekä meidän Faija että Kinnusen Heikki oli molemmat mukana Rovaniemen kivessä. Molemmin oli yksi repliikki. Toinen sanoi siinä ei ja toinen sanoi nojaa. Tämmöiset meidän piti laittaa sinne, niin piti vähän Fajoja niin, vähän tukea heidän uraansa siinä. Niin. Nyt on uusi sukupolvi astunut remmiin. Joo, okei. Sanoit tuossa kappaleen aikana, että niin kuin nuoruudessa tätä oli enemmänkin tällaista, voisi sanoa, vasemmistolaista ajattelua. Sä oot muun muassa ollut pioneereissa. Kyllä, sinne pakotettiin pioneeria pioneerille edelleen aina. Enkä mä jotenkin koskaan siitä tykännyt. Mutta ehkä sama juttu oli vähän koulun kanssa, että jotenkin mä oon tämmönen, jos pakotetaan johonkin, niin ei sit oikein tule mitään. Joo, sä oot semmonen itse oppinut elokuvaohjaaja. No sitäkin joo. Niitä on, siis kysymys aina kuuluu, että onko mä mitään oppinut, mutta en oo kouluja käynyt, että mä oon Latinal Film-nimisessä firmassa olin aikanaan. Menin sinne vähän niin kuin oppipojaksi niin harjoittelemaan leikkaamista ja mä olin kaikissa noissa leffatuotannoissa, mitä siellä tehtiin, niin aina milloin mitäkin hommaa tekemässä, että sitä kautta niin kuin tavallaan työn kautta oppinut sitä tätä alaa. Kerros Aleksi, mitä tapahtui aikanaan pioneereissa, jos olit pioneerin nuori, niin mitä siellä duunataan? En mä tiedä mitä siellä duunataan. Kyllä siellä, mä olin siis alle 10-vuotias siellä. Kyllä mun jotenkin jäänyt semmosia, ehkä jälkeenpäin kun sitä aina puhutaan, niin jotenkin, eikä se nyt niin hirveetä ollut, mutta mä jotenkin muistan semmoisen niin ajatuksen siitä, että kun itse tykkäsin. Esimerkiksi niin, että kokis olisi ollut tosi hyvä juomaa, mutta meillä kotona kokista ei saanut. Sitten jotenkin, että kun se oli amerikkalaista, niin se on paha. Ja meille selitettiin kaikki, että venäläisilläkin on aseita ja nekin sotii, mutta vaan sitä varten, että jos amerikkalaiset hyökkää. Jotenkin sellainen niin todella mustavalkoinen semmoinen, että Lenin on hyvä jätkä ja amerikkalaiset on hirveitä. Niin mä muistan silloin, kun mä kattelin amerikkalaisia elokuvia ja varsinkin gangsterileffoja ihan pienestä, niin se ei niin mennyt mun jakeluun, että miten tää tälleen voi tää homma olla. Ehkä tämmöisiä juttuja on jäänyt niin mieleen sitten, mutta periaatteessa niillä leireillä nyt jätkien kanssa, mitä mun tehty, kun jakattiin tyttöjä, että yöllä piti päästä tyttöjen telttaan, että sitähän se on sama, on se sitten mikä vaan rippileiri tai vastaava, että ihan sama puuhaa. Joo. Joudutteko laulamaan tätä Lenin sitä asuu Venäjällä? Siellä olettiin